Terve! Tervetuloa Kuivalaisen Jorman elämään. Tää on tosiaan ensimmäinen video. Ja tästä se alkaa. Tervetuloa! Nyt olisi taas se aika vuodesta, kun pitäisi saada Kuivalaisen auto katsastettua. 28 LT. Uskollinen maateiden kiituri. Vähän pitää hitsua hommaa, olisi siinä kuskin penkin alta pitäisi vähän hitsata ja pikkupaikka laittaa siihen. Siinä se näkyy. Siihen pitäisi pitää paikkaa laittaa. Pitää ottaa tuo penkki tuosta eka irti, niin katsotaan sitten. Siinä sitä on pientä. Joskus vissiin aikaisemminkin ehkä hitsattu silloin, kun ehkä tää on ollut 2 vuotta vanha tää auto, niin varmaan silloin viimeksi. Kun on samaa värikin löytynyt. Semmonen. Joo, ei kai sokko rälläkkään, ruvetaan rälläkäymään auki ja katsotaan mitä sitä löytyy. Niin se on.
pelti. Melkein se siihen sopii. Vähän pitää vielä rälläköidä. No niin, nyt se siihen käy. Sitten ei muuta kuin mikkiä virittelemään. Minä huomaan taas, että ei ole pitkään aikaa hitsailua. Joskus olevinaan hitsailu enemmänkin, mutta nyt ei ole kyllä. Ei ole ollut tarvetta, saa nähdä mitä tästä tulee. Te ainakaan näe saumaa tässä, se on ihan varma. Ei se auta kokeilla vaan, että mitä se tulee. Crocsit hyvin ikävät hitsaushan niinku kengät. Menee tonne jalkoihin. Joo. Mitä ihme sieltä? On se muuten jonkinlainen sairaus. Tämäkin homma, joka tätä työkseen tekee. Voi mahota. Pelekusta hommaa. Ei vaan enää näe yhtään mitään, niin nyt on melkein laittava penkki paikalle ja jatkettava huomenna. Ja maski ei ole mikään maailman parhain ja rupeaa vaan ilta hämärtyy jo, niin ei vaan yksinkertaisesti näe enää mitään. Nyt sitä taas muistaa, että minkä takia sitä ei autoja hitsaa. Kyllä muuten saa olla viimeinen auto, mitä minä hitsaan.
ihan kipeätä hommaa. Ei kun mitään järkeä. Huhhuh. Joo. No, mutta se paikka on nyt melkein kokonaan hitsattu. Pari kohtaa pitää vähän täyteen hitsata, niin en mä nyt, kun ei näe mitään, en rupee. No, jospa se sitten katsurille kelpaisi. Kyllä se nyt pysyy siinä kiinni, se on ihan varma asia, mutta... Oho. Melkoista hommaa. Kyllä minä vielä vähän hitsaan. On maski niin uurteessa täältä sisältä, kun ei kun mitään järkeä. Ja sitä kaikkea pitää ihmisen ryhtyä. On. Ei auta. Nyt on pakko laittaa tätä vehkeet pakettiin. Tarkoitus on tämä auto, kun saadaan kuntoon, niin tai niinku katsastettua. Kyllä se leimusta läpi menee, se on ihan varma asia. Että niin paljon vikoja, että se vuosi sittenkin meni niin sanotusti huomautuksitta. Ja niin leimataan tästä jollekin vielä auto. Tämähän on niinku 7-paikkainen. 7-paikkainen auto. Ja kyllä hanskat kädessä, kun ei pysty tekemään, ei perkele mitään. Se on ihan fakta. On. Heti meni. Hanskat on ihan vihoviimeinen keksintö yhtään missään, kun jotakin pitää tehdä. Teletalo on ajettukaan vasta kuin 550 000. Ja 550 000, että siinä on vielä puolet jäljellä. Ja tää on nyt minua palvellut pari vuotta ja nyt se on aika siirtää jollekin muulle. Noin. Huomenna jatketaan. No niin. Terve. Se on sitten toinen päivä tän Volkkarin kimpussa ja mehän jäätiin siihen, että saatiin se melkein hitsattua. Mut vielä on hitsattavaa ja nyt on vielä valosaa. Perjantai-iltapäivä ja otetaan toi lenkki siitä pois ja jatketaan hitsausurakkaa. Tää kun saadaan hitsattua, niin
sitten huomenna jännätään kuinka meidän käy. Pitää vielä vaihtaa sieltä kuskin puolen etuvalo. Ja pitää kyllä katsoa takavalotkin, en tiedä yhtään mitkä sillä palaa ja mitkä ei. Nyt tarkastaa, nyt ei tule turhia sanomia niistä. Mutta hei, nyt jatketaan hitsaamista. Persen näkyy. Tuleeko se on koko auto? On se. Sammuhan se. Voi. No niin. Joo. Meni hermo tuo hitsauksen kanssa. Ei kiinnosta enää yhtään. Joten niin tulla saunan lämmitykseen. Ja nyt sen vien tuommoisena kelpaapa tai sitten ei sille katsastusinsinöörille. Mutta sellaisena sen minä nyt vien ja katsotaan, että mitä se on mieltä siitä. Se on periaatteessa ihan sama. Eihän tuo sen päänvaiva on. Minkälaisena minä sen sinne vien? Totta kai. Voihan se olla, että minä pilaan se katsastusinsinöörin lauantai päivän tuolla autolla. Joo. Ihan meni vatiin hummiin tuo. En tykkää sitä hommasta yhtään. Ja kyllä se on semmonen homma, että nyt loppuu kuivalaisen hitsaus. On näitä auton paskoja ollut jos jonkin näköisiä tässä. Niin. Joskus sitä yrittäisi normalisoitua noitten kanssa. No en tiedä. Nyt ollaan, että ärtymyksissään tässä nyt vaan puhuu, mutta kyllä minua äsken otti kuulaa ihan kunnolla. Niin on. No, hyvää perjantaita ja katsotaan varmaan huomenna sitten, että mitä se katsastusmies oikein sanoo. Penkki pitää vielä kiinnittää ja se valo vaihtaa. Sitten saa nähdä. Mitteen murheita se siltä keksii. Se on huomisen murre se.
Nyt lämmitellään sauna. Moro. No niin. Nyt se on sitä vailla, kun pitäisi lähteä katsastamaan. Minä vaan kattelin tuossa noin katsastusaseman vapaita aikoja, ei taida olla tälle päivälle. Käydään kysyä. Pitää sitten maanantaille varata, jos ei oo, koska maanantaina on se viimeinen päivä. Lähetään menee. En tiedä ihan kun ois kylmänä vähän toprauttanut sinistä. No, se vähän kylmänä sitä tekee, mutta ei sitten enää lämpöisenä. Joo, tosiaan se viime vuonna meni aika helposti katsastuksesta lävitte, että 3 vialla, mutta tulosti vahingossa puhtaat paperit. Niinhän se sitten meni niin sanotusti puhtaalla läpi. 3 pientä vikaista oikeasti löytyy. Mennään nyt ostamaan se uudet lamput tähän näin ja vaihdetaan ne. No niin, ei se ollut katsastusasema auki. Ostin nyt sitten vähän tarvikkeita tohon, että tehostellaan vähän se. Jaha. Vaihdetaan nämä valot. Tästä kyllä ne pyöreätkin valot, mun mielestä ne käyvät, että mä kokeilen kyllä. Mä nyt joutuu kumminkin irrottamaan, niin mä ajattelin, että mä kokeilen, kun tää umpiori tää on niin palannut tuolta sisältä, niin se ihan älyttömän himmeä on. Palannut tuo pinta tuolta. Näitä piuhat irti vai onko se? On ne kiinni. Hyvä ehjää on. Kumpiko se nyt oli, kun ei paljon, en minä muista. Sillä mitään väliä. Vaihtoehto on joka tapauksessa. Katsotaan ne toiset pyöreät tumpit. Mun mielestä tähän pitäisi käydä. Kun niissä on niissä kehyksetkin on, niin
kehystä tulee, niin tämä pissapoika on täällä sivussa. En tiedä kummassa, kun varmaan täällä keskellä. Se on siinä kehyksessä kiinni. Niin katsotaan. Katsotaan peruuttaa, että käykö se siihen. Paskat nämä tännekään näkee heti. Sulla on hauska. Vai käykö ne? Ne tulis tuohon liikkeeseen. No en tiedä. Käviskö ne olemaan sinne? Ei kyllä ihan meinaa käydä. Jos on olevina olisi kyllä kiinnikäkin sillä kiinnityspaikat. Nyt kaiken järjen mukaan kävis. Tuossa on varuilta tuolle. Sitten käy tuo vanha ja täällä on toinen. Kyllä se niin kaiken järjen mukaan sen pitäisi siihen käydä, mutta jostain se kyllä ottaa vastaan tuota. Pitääkö tuo ottaa pois tuolta? Täällä on tämmönen joku suoja näille neliövaloille. Katsotaan, jos tämä otetaan pois. No niin, nyt se varmaan käy. Tulee väärä. Onko se tuohon se oli? Niin on. Mitä ne perkele sinne kävis? Pitäisköhän laittaa? Tähän olisi hauska. Saa tuon piua. Kyllä minä taidan kokeilla. Tänne niin sanotusti kuuluu. Se jonnekin kanikki. Jotain kun laitetaan se tuohon, että mitä kaikkea tää meidän nyt teetättää.
Ei käy. No käy. Kyllä se vaan pelaa. Kukahan tuo nyt väärä sitten kumminkin. Se tulee vähän tuohon. En tiedä. Tää duunalle. Ja tästäkin tämä irti ja vaihtaa ne valot ja tuo puoli irti. Ja se sitä selekkonee. Sieltä on hieno. Ja kun joku miettii aina kun autoa pitäisi maalailla ja häivytellä, mattamusta väri on siitä hyvä, että sen voi vettää tänne päälle vaan, kun vähän korjailee. Tämmönen pikku vinkki vaan. Vähän tämmöistä pientä eostusta. No niin. Nyt ne ois siinä. Siitähän tuli soma. Joo. Se on hyvä noin. Pyöreä lamppusna. Eilalla käy kokeilemassa miten se on kirkkaampi.
kirkkaampi sitten laittaa valot päälle, niin miltä se näyttää. Voi että. Nyt musta tuntuu siltä, että tässä on tullut aika paljon tätä materiaalia tähän ensimmäiseen videoon jo. Ja mä lähden nyt tätä laittamaan teille valmiiksi ja katsastus tulee sitten seuraavaan videoon, koska mä en sitä saa kuvattua, niin se mua harmittaa, niin se on nyt maanantaiksi varattu katsastus siihen, niin pitää katsoa sitten. Mutta hei, tässä oli ensimmäinen video Kuivalaisen matkasta. Toivottavasti tykkäsitte. Kuivalainen ja Kuivalaisen uhkea menopeli. Kiitos. Nähdään seuraavassa. Mitenkä ne sanoo, tykätkää, ottakaa tilin seurantaa ja näin. Hyvä. Moi.